Joo. Tässä taas. No niin, mä tätä Venezuelan tilannetta seurannut. On kiinnostanut aina tilanne, missä maa, jolla on paljon rikkauksia ja muita, ja kohtalainen elintaso, niin miten se onnistuu haaskaamaan kaiken ja ajamaan itsensä niin, no, täyteen tuhoa. Tällainen kunnon syöksylasku pohjalle, kuten sanoin. Nyt se on alkanut saada vähän ikävempiä uutisia, niin kuin mitä huomasin, että nythän oli, että uutiskuvat on levinnyt, että Venezuelan armeija on sulkenut rekoilla ja kontilla Kolumbian vastaan sen rajasilla, että ja oppositio Venezuelassa sanoi, että armeija estää näin humanitaarisen avun pääsyn maahan, että ruoka-apua ei olisi tulossa. Joo, ja Maduro tietenkin sanoi, että talouskriisissä ei, että ei kärsi humanitaarisesta kriisistä, että tämähän hän arvelee pelkäävät, että avustukset olisi ensiaskel tässä vallankaappauksessa. No on se tietysti, jos avustuslaatio kylässä on Amerikan lippu ja sanoo, että humanitaarinen avustus, sehän on karmea, niin kuin mä kattelin hieman sen lehdistötilaisuutta yhdestä pätkästä, joten pitää, että olemme ylpeä kansakunta, joka menee eteenpäin, me emme taivu kolonialismiin ja muihin tällaista. Muita tällaisia hienoja sanoja, mitä hän käytti. No, niin, mikäpä siinä. No, siinä on hyvä vedota tällaisiin historiallisiin vääryksiin ja muihin asioihin. Ja sitten pitää itsensä vallassa, että no, tietyllä tavallahan tämä toimii, että koska ruoalla on aina ollut valtaa. Miettikää sitä. Historiassa kokonaisia kaupunkeja ja armeijoita on murtunut, koska ei ole ruokaa. Hei, pärjätään vuotta sitten piirittäminen ja nälkinnyttäminen, no itse 100 vuotta sitten, tai siinä, no ei tarvitse pohdin pitkään, minä onhan se nykyaika, mutta suurimmissa sodissa, mitä Euroopassakin tehtiin, niin yksinkertaisesti antautui porukka sen takia, kun ei ollut enää ruokaa. Suomalaisetkin näännytti ne venäläiset talvisodassa venäläisiä yksiköitä yksinkertaisesti nälkään, ja koska ne saartone. Että kyllä se ruoka on kohtalaisen merkityksellistä tässä asiassa. Ja Venezuelan hallinto pitää sitä aika näppärästi. Kato, ruoan jakelu on armeijan vastuulla. Venezuelan oma maatalous on ajettu ihan alas. Sillä ei ole, toisin sanoen, jos sä kuvittelet, että okei, mä asun maalla, miksi mä viljelen itse maata ja muuta perheelle ja muuta, ehkä mä sen takia pääsisin tästä yli. Okei, kuulostaa ihan hienolta. Ehkä sulla on, vaan vaikka osa suurtuotannoista, ne on täysin otettu haltuun. Eli isoja tiloja. Okei, sä oot joku pikkutila. Okei. Olet jossain vähän syrjemmässä. Kasvatat siinä, onpas karmeet olot. Mutta ehkä perhesuhde ei sairastu. Ei tule mitään, ettei tarvitse lääkkeitä, ettei tarvitse julkisen sairaalan. Lääkepula on ihan hirveä. Okei, ehkä sä voisit odottaa tämän, kunnes tämä juttu menee pois. Okei. Sä viljelet maata, ehkä jotain kotieläimiä tai muita. Pieniä, niin kuin sä. Sitten tulee joku joukko, yksi yö, hätistää sut pois talosta, pistää perhe sinne ja kaappaa suurin piirtein kaikki eläimet ja ruoan vie mukana. Venezuelalla kaikki aseet on päätynyt puolimilitaristiselle ryhmille, armeijan ja poliisin ja sekä erityisen poliittisille ryhmittymille, jotka tukee hallintoa. Sulla ei ole itsellä aseet. Miettikäs tätä. Jos sä oot oikeesti niinku viljelyn maata ja muuta, ja sit yks, kaks, joku milisiryhmä tulee vaan, ja et sä etes tunne, ne voi olla kaikki naamioituna, ajaa mopedella polttoaine on halpaa edelleen Venezuelassa, että siitä ei kannata huolestua. Eli ne tulee mopedella, pistää sun perheet seinään vasten, no toivon mukaan ei ammu sua, ja sitten vie kaikki sun ruoan. Kaikki mitä sä oot kasvattanut, ei maanviljelys vaati pitkäjänteisyyttä, kaikki ruoka on viety. Mitä sä sitten teet? Eli tässä on niinku pikkuruinen ongelma. Ja koska ruoanjakelu armeijassa tuo ulkomailta iso osa niinku ruoan. Ja kaikkihan näki sen Makaperin näytöksen, mitä Maduro oli Turkissa. Joku julkiskoki, se leikkasi hienosti sitä lihaa. Vähän sellainen outo näytös. Voit löytää YouTubesta, jos katsot. Todella outo näytös minusta. Mutta kumminkin, ruoalla hallitaan. Armeija jakaa ruoan ja jos ei käyttäydy, niin et saa ruokaa. Mieti, jos sä puhut sivuisuus, niin et saa syötävää. Samoin sun perheesi. Alkaako pikkusen hirvittää?
No, nyt hallinto on alkanut päästä, kun oli niitä isoja mielenosoituksia. Niin tässä on, Maduro oli perustanut tällaisen Vaes-erikoisjoukot 2017, alkoi pelata silloin, että alkaa olla vähän epävakaita, että nämä toimii niin pääkaupungin ja kaupunkien slummeissa niin siinä, että nyt on kuulemma tietoja, että on tapettu 40 ihmistä, on tapettu niin Maduron vastaisessa mielenosoituksessa, että ne erikoisjoukot, nämä Vaes, niin tuli rauhoittamaan kaupungin slummeja. Eli ihmiset, jotka asuvat köyhillä, yksi-kaksi tulee isku, niin kuin paljon poliiseja ja muita, ja sellainen operaatio. Sitten ne etsii kaikki tyypit, jotka oli vaikuttanut siihen, että oli tullut niin kuin ne pääprotestoijat, jotka oli saanut ihmisiä liikkeelle ja pyrkinyt vetämään väkeä mielenosoitukseen. Ne etsi ne ja ampui ne. Ja sen jälkeen ne vieti kuulemma jollain kuorma-autolla vietiin ties minne. Tai niillä on jo laitos, jossa poistetaan ruumiin, tai sitten ne heittää jonnekin hautaa tai mereen. Kuka tietää. Polttoaine on halpaa, eli ehkä ne vei jonnekin ja sitten veneellä heittää hairuaksi. No, sehän on hauska juttu. Eli nyt mulla on alkanut oikeasti pelottaa. Jos ulkovallat ei halua puuttua tähän, Kiina ja Venäjä, niin kuin sanoin, tässä on tällainen haaska se Venezuela. Tai oikeammin se öljyntuotanto. Tosi sekin on rapautunut, koska ei ole enää sitä huoleta, eikä ole pätevää henkilöstöä, ainakaan kotimaista tai sen puoleen ulkomaistakaan. Niin se koko maa menossa nurin. Öljyntuotanto on koko ajan laskenut. Kohta sillä ei ole sitäkään. Mä en tiedä, mitä Kiina, no Venäjästä ei oikein tiedä, mutta Kiina, se haluaa sen öljyn. Luultavasti se Maduro joutuu ehkä lopulta taipumaan siihen, että Kiina tuo omat välineistössä ja omat miehensä sitä öljyä ottamaan siitä maasta, velkasakkuutimista. Ja sitten Kiina luultavasti antaa vaan mitä ruoan ja aseet, jolla Maduro pitää ne pääpiirissä tyytyväisinä. Eli muun maa, sitä Venezuelalla, kaikki jotka on pääpiirien ulkopuolella, niin kärsii ja kuolee. Se on alkanut pelottaa, että tämä on hyvin todennäköinen. Että, ja sitten, haluuko ulkomaat oikeasti puuttua, vaikka Trump puhuu, että se sotilaallista operaatioita harkitsee, ainakin se sanoo, mutta haluatko se sitä tehdä? Se on yrittänyt saada Amerikan irti kaikista sodista ja muista, missä se on joutunut. Se ei ole halunnut niihin mukaan. Tapelkoo muut, jos ne haluaa, se ei halua siihen puuttua niin hirmuisesti. Se yrittää pikemminkin taloudellisesti saada niitä alas. Eli Venezuelan kansalla voi olla edessä se, että se kärsii ja kuolee. Koska nyt on käynyt silleen, että kaikki, jotka ajatteli kannusti, että mennään mielenosoittamaan, olihan ne isoja, paljon ihmisiä oli liikkeellä myöden sitä Guaidoa, väliaikaista presidenttiä tukematsa. Mutta diktaattori päätti, että ei auta, ampukaa ne kaikki, jotka yritti saada väkijoukkoja liikkeelle, niin saadaan rauha. Ja sisällissota syttyy vaan, jos kaikilla on aseita. Ei niillä kaikilla ihmisillä ole. Aseet on vaan niiden käsissä, jotka on tukenut ja tukee sitä Maduron hallintoa. Siinä se on varmistanut sen. Eli ainoa keino olisi niin kuin oikeasti, että ne saa jotkut niistä kenraalista tai muista kaatumaan ja vaihtamaan puolta, jolloin se ehkä kaatus. Tai ehkä käy tuuri ja se lähipiiri päättää, että ottaa miljardisen häipyy vaikka Kuupaa. Eikä se olisi paras ratkaisu. Veretön vallankaappaus ja sitten joku pääsisi aloittamaan jotenkin korjaamaan sitä hemmetin taloutta ja koko yhteiskuntaa. Joskin epäilen, että näin käy. Nyt aloin oikeasti ajatella, että tässä käy vaan silleen, että kaikki ruoka-apu ei anneta. Ulkomaan ei halua puuttua, koska se on sellainen sotku. Ja, tai ei voi puuttua, ja sitten siitä tulisi sellainen, haluaisi siihen sotaan, jos ne menee sinne, sitten niitä syytetään, että miksi ette korjanneet tai auttaneet, pysytään pois. Ja sehän on vain viidakko koko hemmetin, että armeija osa sitä. Eli se kansa jää sinne vangin. Se on vähän niin kuin Mad Max-maailma. Ihan oikeasti, miettikää, polttoaine on halpaa, kaikki muu on kallista. Ja eikä siellä ole ruokaa. Tai vettä kohta. No, ehkä siellä on vettä jossain määrin. No, mutta ajattelin vaan aseita ja polttoaineita. Se on oikeasti joku Mad Max-maailma. Ja yhtä hullu luultavasti. Paitsi, että siellä ei ole välttämättä mitään onnellista loppua. No, en tiedä, oliko siinä alun perinkään. Mutta sellainen yhteiskunta tuli. Hieno saavutus Venezuelalta. Yksi menestynyt Etelä-Amerikan menestyksekkäimpiä ja rikkaimpia maita.
ja luodaan Mad Max maailma. Hyvin menty. Sääli vaan sitä kansaa siellä. Tässä kaikki. Jatkoja.